Eli avun ja tuen tarpeen arviointi kouluterveydenhuollossa. Ja mä olen siis Marke Hietanen-Peltola, ylilääkäri ja kehitän kouluterveydenhuoltoa ja opiskeluhuoltoa täällä THL:ssä. On oikeastaan niin kuin vaikea erottaa tätä avun ja tuen tarpeen arviointiin liittyvää työtä niin kuin yleensä kouluterveydenhuollon muusta työstä. Että se on koko aika läsnä kaikissa tapaamisissa ja tilanteissa siellä kouluterveydenhuollossa. Että siellä ei ole erikseen mitään käyntejä, jonka tehtävänä olisi avun ja tuen tarpeen arviointi, vaan se on koko aika siinä terveyden edistämistyössä ja hyvinvointiseuraamistyössä ja kaikissa tilanteissa todella. Tärkein työmuotohan kouluterveydenhuollossa on terveystarkastukset. Ja näissähän tämä avun ja tuen tarpeen arvioiminen on läsnä joka kerta. Erityisesti näissä laajoissa terveystarkastuksissa, ja niistä mä kohta kerron vielä tarkemmin, että miten siellä sitä avun ja tuen tarvetta selvitellään osana tämmöistä hyvinvoinnin ja terveyden tilanteen selvittämistä. Sitten kouluterveydenhuollossa on paljon tämmöisiä seuranta- ja lisäkäyntejä. Jostakin syystä pyydetään uudestaan ylimääräiselle käynneille ikään kuin näiden terveystarkastusten välillä. Ja vaikka ne on jo jostakin tietystä syystä sovittu, eli on arvioitu jo, että on joku tarve, niin totta kai koko aika siinä käynneillä uudelleen arvioidaan tilannetta. Että onko se riittävä, mitä nyt tällä hetkellä menee, onko nämä lisäkäynnit riittäviä vai tarvitaanko jotakin vielä lisää tai tarvitaanko muita ihmisiä, muita ammattilaisia mukaan tähän työhön. Hyvin tärkeä ja ihan kynnyksetön palvelumuoto on nämä avoimet vastaanotot. Siitäkin mä kerron hivenen tarkemmin. Ja niissä mun mielestä tämmöinen lapsien nuorisolähtöinen toiminta toteutuu hienosti. Sitten kouluterveydenhuollossa on jonkinlaisia sairaskäyntejäkin. Ihan spontaaneja tai sovittuja siitä huolimatta, että kouluterveydenhuoltoon ei sisälly sairaanhoito millään lailla. Mutta totta kai näissäkin sitten koko aika tehdään sitä arviota, ja jos että sä tulet jonkun sairauden tai vaivan vuoksi, niin sehän on tietenkin vaatii aina avun ja tuen tarpeen arviointia. Sitten on paljon muita käyntejä, jotka ei oikein sovi näihin mihinkään aikaisempiin kategorioihin. Otetaan yhteyttä ja jollakin on joku huoli tai oppilas tuo jollakin lailla jonkun huolen esiin ja sitten sovitaan, että tuut silloin ja selvitellään asiaa. Vanhemmat soittelee tosi paljon, kouluterveydenhuolto, opettajat, kuraattorit, psykologit tuo huolia ja sitten kouluterveydenhuolto lähtee selvittämään tapaa oppilasta. Sitten vielä muutama työmuoto, jota harvoin niin kuin ajatellaan, että niillä olisi tämmöisen avun ja tuen tarpeen arvioimisen kannalta suurta merkitystä, tai ehkä kaikki edes miele kouluterveydenhuoltoon tällaisia käyntiä, mutta esimerkiksi raskauden ehkäiseen liittyvät käynnit. Kouluterveydenhuollossahan tyypillisesti hoidetaan raskauden ehkäisyä. Ja ne käynnithän on hirveän hedelmällisiä monella lailla. Tietenkin jo siihen ihan tähän seksuaaliterveyteen ja raskauden ehkäisyyn voi liittyä monenlaisia tuen tarpeita ja suuriakin ehkä uhkia tai asioita, mitä pitää selvitellä. Mutta ne on myös hyviä tilanteita niin kuin ottaa muita asioita esille. Et silloin ollaan jotenkin semmoisessa aika luottamuksellisessa keskustelussa intiimeistä asioista. Silloin on helppo niin kuin syventää sitä keskustelua ja viedä eteenpäin. Sitten yksi tilanne on myös rokotuskäynnit. Niin mekanistiselta kuin ne tuntuukin, että tullaan sisään ja tuikataan piikki ja lähdetään pois, niin sehän ei useinkaan ole niin. Tai parhaimmillaan se on niin, mutta että siinähän tulee monenlaisia tilanteita jo siihen, että miksi rokotus otetaan, mikä rokotus otetaan, mihin se liittyy. Siihen, miksi ei haluaisi, että ei rokotettaisi, tai siihen tilanteeseen, että miksi se on niin vaikeaa se rokottaminen. Et kaikki tilanteet, kaikki kohtaamiset on tavallaan mahdollisuuksia selvittää tuen ja avun tarvetta. Vaikka se ei ole niin kuin näiden
juuri minkään käynnin niin kuin lähtökohtainen syy, että tulet sen takia, että selvitellään sitä. Mutta totta kai, kun ammattilainen keskustelee lapsen ja nuoren tai vanhempien kanssa, ja vaikka keskustellaan vain ihan hyvinvoinnista ja vahvuuksista, niin siellä on koko aika niin kuin osa aivoista ajattelee sitä, että tarvitseeko hän jotakin selviytyäkseen paremmin. Nämä kaikki kouluterveydenhuollon palvelut on sillä juridisesti lapsi- ja nuorisolähtöisiä. Eli lapset ja nuoret, ensinnäkään huoltaja ei voi heitä kieltää käyttämästä näitä palveluja. Se on siellä opiskeluhuoltolaissa sanottu, että huoltaja ei voi kieltää alaikäistäkään käyttämästä opiskeluhuollon palveluja. Se on sitten eri asia tietenkin, miten hän manipuloi, ettei se oppilas ikinä tule sinne ovella. Mutta jos se oppilas on siellä ovella, niin aina saadaan ottaa, vaikka olisi tiedossa, että huoltaja kieltää. Saadaan jopa rokottaa, vaikka huoltaja kieltäisi, jos se lapsi on itse kykenevä sen asian päättämään. Eli potilaslain mukaisesti ja myös opiskeluhuoltolaissa on se, että iän ja kehitystason mukaisesti lapsi voi alaikäisenäkin estää huoltajaa saamasta häntä koskevia tietoja ja lapsi voi tehdä itsenäisiä päätöksiä. Ja tietenkin se arvioidaan näisen asian mukaan, mistä asiasta on kyse, mutta että tämmöinen karkea ajatus meillä on ikään kuin ehkä semmoinen, että yläkoululaiset hyvin pitkälle jo ovat kompetentteja itse päättämään semmoisista tavallisimmista terveyden hoitamiseen kuuluvista asioista ja esimerkiksi rokotuksistansa. Mutta että mitään tarkkaa ikärajaa ei ole, niin kuin te tiedätte, vaan se pohditaan aina tilanteen mukaan. Näitä palveluja on helppo saada, ja näistä nyt tavallaan, niin kuin nehän määrittyykin sen mukaan, että mikä se avun ja tuen tarve on, että mitä nyt näistä käynnistä esimerkiksi käyttää. Terveystarkastukset tarjotaan kaikille, mutta muuthan on sitten semmoisia, jotka syntyy siitä jonkun tahon tarpeesta. Laajat terveystarkastukset on ihan mieletön keksintö. Ja kun ne toteutuu hyvin, niin siinä on kyse tosi laajasti tehdystä tämmöisestä hyvinvoinnin ja terveyden tilanteen arviosta, joka kyllä sisältää samalla myös hyvin perusteellisen arvion siitä, että avun ja tuen tarpeesta. Laaja terveystarkastus tehdään vuosiluokalla 1, 5 ja 8, ja sinne pyydetään aina vanhemmat mukaan. Ja hyvin vanhemmat tulevatkin mukaan, että itsekin teen näitä vielä tämän työn ohessa, kun täällä olen, ja esimerkiksi en muista, koska olisin nyt ykkös- tai vitosluokkalaista tarkastanut ilman vanhempaa. Paljon on eroja eri paikkakunnilla. Jotkut sanoo, että vanhemmat ei tule mukaan, ja silloin varmaan kannattaisi ensisijaisesti tarkistaa niitä omia toimintamalleja, koska joissakin kunnissa kaikki vanhemmat tulee, ja se kunnan raja ei voi tehdä vanhempia niin erilaisiksi. Yläkoulussa ehkä voi olla, ettei ihan kaikkia huoltajia saa, mutta sielläkin pitkäjänteisen hyvällä työllä kyllä saa, mutta sitä pitää vuosia tehdä. Ja vanhempien pitää kokea, että se on hyödyllistä, muuten he eivät tule enää seuraavien lasten kanssa. Mutta vanhempi on siis mukana, eli voidaan arvioida asioita hyvin laajasti, myös perheen asioita. Opettaja antaa myös arvionsa lapsen tilanteesta siltä osin, että minkälainen on lapsen selviytyminen ja hyvinvointi koulussa, oppimisasioista, kaveriasioista, tämän tyyppisistä. Ja sitten tosiaan näissä laajoissa aina on mukana sekä terveydenhoitaja että lääkäri. Joko erillisillä tai sitten semmoisella yhteisvastaanotolla, että ollaan kaikki kerralla. No miten siellä sitä arviota sitten niin kuin tehdään? Siis nämä ei ole tarkastukset mitään arviointikäyntejä varsinaisesti. Niissä tehdään seurantaa, tuetaan hyvinvointia ja kasvamista ja annetaan terveysneuvontaa ja näin, mutta totta kai koko aika siinä semmoinen sivujuone on tästä avun ja tuen tarpeen arvioinnista. Koska aina jos todetaan sitten jotakin puutteita näissä hyvinvoinnissa tai kehityksessä, niin silloinhan ollaan aina heti siinä kysymyksessä, mitä apua ja tukea annetaan. Se on hyvin perusteellinen tämä arvio tai selvittely. On esitietolomakkeita sekä vanhemmalle, lapselle, ja myös opettaja antaa semmoisella tietyllä lomakkeella tietoa. Siksi nämä lomakkeet, koska sisältö on ihan hurjan laaja, mä kohta näytän dian vielä siitä tarkastuksen sisällöstä, ja aika on rajallisesti,
Ja myös halutaan niin kuin vanhempia sekä lasta valmistaa siihen, että he ymmärtää, mitä siellä tarkastuksessa puhutaan. Ettei he tule sillä luulolla, että sieltä mitataan ja punnitaan ja sitten yhtäkkiä kysytäänkin vanhempien alkoholin käyttöä. Vaan että he saa sen käsityksen, että mistä asioista tässä tarkastuksessa on lupa puhua. Niitä esitietolomakkeita ei rivi riviltä käydä siellä tarkastuksessa läpi, koska nämä tarkastukset, vaikka ne on hyvin tarkkaan säädelty, ja ne esitietolomakkeet, niin kuin siinä tarkoituksessa tehtykin, että ne olisivat suunnilleen samansisältöisiä, niin niissä ei, ne kohdennetaan se tarkastustilanne sit sen mukaisesti, mikä on sen kunkin perheen ja lapsen yksilöllinen tarve. Et ne esitietolomakkeet on sen takia, että saadaan semmoinen näkymä kaikesta tästä, mitä pitäisi pohtia, ja sen perusteella työntekijät pystyvät niin kuin näkemään, mihin he fokusoivat, ja tietenkin sen perusteella, mitä se lapsi ja perhe siellä tarkastuksessa tuo esiin. Et ei kaikkea kaikille, vaan hyvin yksilöllisesti. Et se myös on tätä mun mielestä lapsia ja nuorisolähtöistä ja perhelähtöistä. Haastatellaan, keskustellaan, sieltä nousee ne. Perhe voi itse kertoa, mikä on suurin haaste tällä hetkellä perheestä ja onko heillä jostakin huolta ja mihin he haluavat tämän ajan käyttää. Ja lapsi myös. Sitten tietenkin se kliininen tutkiminen, että sitä ei parane unohtaa, lapsilla on paljon myös somaattisia sairauksia ja kasvun ja kehitykseen liittyviä, somaattisen kasvun ja kehitykseen liittyviä pulmia. Sitten on paljon olemassa erilaisia menetelmiä, millä voidaan tunnistaa tuen tarvetta. Ja esimerkiksi näitä mielialakyselyjä käytetään hyvin yleisesti näissä terveystarkastuksissa. Tämä CDI on semmoinen, mikä sopii tuonne vitosluokalla käytettäväksi, ja RPDI on yläkoululaisille tämmöinen mielialakysely. Päihdekyselyjä voidaan tehdä, on olemassa erilaisia syömishäiriökyselyjä, uupumiskyselyjä ja vaikka mitä. Et tarpeen mukaisesti voidaan sitten niinku miettiä, että mitä tarvitaan. Mutta mielialakyselyjä voidaan tehdä kaikille ja jo paikoin myös päihdekyselyjä yläkoulussa. Sitten tämä opettajan antama tieto esimerkiksi oppimisasioista, koska se on hyvin merkittävää se lapsen hyvinvoinnin ja terveyden kannalta, se, että miten lapsi siellä koulussa oppii. Kaverisuhteet on tärkeitä, kaikki tämmöiset, että sitä ei pysty sitä hyvinvointia ja terveyttä arvioimaan ilman, että on se tieto käytettävissä. Tietenkin lapset itsekin osaa sitä kertoa ja huoltajat, mutta että se opettajan näkemys on silti tosi arvokas. Ja sitten vielä voidaan saada tietoa muilta lapsen ja perheen kanssa työskenteleviltä tahoilta ja totta kai ne kaikki omat aikaisemmat potilasasiakirjat on aina käytössä. Eli tämä jollakin lailla sisältää tämmöisen ensin arvion siitä, tarvitseeko jotakin apua ja tukea, ja sitten, että mitä se sitten voisi olla. Ja tässä on nyt tämä tarkastuksen sisältö. Eli siinä on koko elämä, että ei sitä oikeasti mitään niin kuin pois jää. Et siksi nämä esimerkiksi meidän esihaastattelulomakkeet, että jos sulla on parhaimmillaan 45 minuuttia, jos tehdään hyvin huolella tarkastus, on terveydenhoitaja ja lääkäri ja käytetään 45 minuuttia ja koko elämän kaikki alueet pitää arvioida, että onko jotakin tarpeita, niin siinä täytyy olla niin kuin suunniteltu. Siksi nämä esitietolomakkeet ja muut, jotka voi olla, tuntua vähän mekanistisilta, mutta nekin on laadittu semmoisesta vuorovaikutteisesta näkökulmasta. Eli tämä lapsen hyvinvointi on tietysti se vanha, mikä on aina ollut siellä koulutarkastuksissa, miksi koulutarkastukset yleensä on perustettu. Eli fyysinen, mutta nykyään myös mitä enenevässä määrin psyykkinen ja psykososiaalinen terveys ja kehitys. Terveystottumukset, niitä ei voi erottaa yleensä perheen terveystottumuksista, ainakaan pienillä lapsilla, että ne puhutaan sekaisin koko perheen terveystottumusasiat, kaveripiiri, leikki ja harrastukset ja sitten tosiaan kouluasiat ja vapaa-ajasta puhutaan ja monenlaista. Ja tämä on ehkä tämmöinen tutuun ja perinteisin, mutta sitten vanhempien hyvinvointi. Puhutaan siitä, miten vanhemmat voi, onko vanhemmat töissä, heidän terveystottumuksistaan, päihdetottumuksistaan, parisuhteesta ja myös sisaruksista, koska myös sisarusten asiat vaikuttaa tietenkin paljon koko perheeseen, eikä vaan sen yhden tarkastuksessa olevan lapsen asia. Sitten puhutaan perheen sisäisestä vuorovaikutuksesta ja perheen rakenteesta jo sinänsä. Kasvatuskäytännöistä, miten riidellään, mitä sääntöjä on, mitä seuraa, kun ei noudateta sääntöjä, kodin ilmapiiristä, turvallisuudesta. Väkivallastakin kysytään aina, jos siellä esitietolomakkeissa ja myös tarkastuksessa vielä.
Ja sitten tämä perheen elinolot ja tukiverkosto, keneltä saa apua, jos tarvitsee. Taloudellisesta tilanteestakin kysytään, selvitellään sitä ja neuvotaan sitten, mistä apua saa, jos tarvitsee. Ja myös sitten, jos on raskaita tilanteita, niin selvitellään sitä, että mistä vanhemmat saa tukea, että onko heillä verkosto ihan itseänsä varten. Eli hyvin laaja, että en nyt osaa sanoa, että mikään alue ei jää pois, että mä mietin, että kun puhutaan sitten näistä monialaisista arvioista, niin varmaan hyvin samoilla tämmöisellä mennään. Mutta tässä tietenkin lähtökohta on se, että oletusarvona on se, että ei ole mitään ongelmia, että tehdään ikään kuin vähän semmoista seulovaa työtä. Ja sitten jos jostakin niin kun löytyy jotakin, tai jossa tulee jo heti annettuna tai esitetolomakkeessa, että tämmöinen pulma on, niin niitä varten usein sitten joudutaan sopimaan juuri näitä lisä- ja seurantakäyntejä, että lähdetään sitten selvittelemään niitä tarkemmin. Mutta näissä tarkastuksissa on myös lupa priorisoida, jos heti tulee esiin joku iso asia, että perheessä on tämmöinen tilanne ja just eilen oli tällaista ja tällaista, niin me voidaan unohtaa kaikki muu. Kaikki mittaamisetkin voi unohtaa ja siirtää ne tuonnemmaksi. Että saa priorisoida, pitää toimia yksilöllisesti, vaikka on ohjeistettu sisältö. Että se ei tarkoita, että jokainen tehdään ja viivataan yli ja siirrytään seuraavaan kysymykseen mekanistisesti. No sitten nämä avoimet vastaanotot, joka on hyvin tärkeä työmuoto, ja korostaisinkin nyt näitä, koska silloin kun nämä laajat terveystarkastukset tuli, niin jotkut koulut jopa tai kunnat alkoi karsia näistä avoimista vastaanotoista. Se ei missään nimessä ole järkevää. Nämä tarjoaa lapsille ja nuorille sellaisen kynnyksettömän mahdollisuuden, että niin kuin hakeutua kertomaan vaivoista ja huolista. Käytännössä nämä on terveydenhoitajien vastaanottoa, jota on siellä koulussa, aina niinä päivinä, kun se terveydenhoitaja siellä koulussa on. Ja ne voidaan järjestää hyvin lapsi- ja nuorisolähtöisesti. Ja paljon nyt olen yrittänyt kannustaa semmoiseen suuntaan, että ne tulisi olla, se työ pitäisi järjestää niin, että ne vastaanotot on silloin, kun lasten on helppo tulla. Et silloin se kyllä käytännössä tarkoittaa sitä, että oppituntien aikana terveydenhoitaja tekee terveystarkastuksia eikä pysty ottamaan ketään vastaan. Ja välituntien aikana on niin kuin aina lupa tulla. Ja kyllä siellä aika jono onkin usein. Että semmoinen ikään kuin, että kello 10-11 vastaanottoja muina aikoina ei oteta, niin se on aika toimimatonta ja siitä pitäisi pyrkiä eroon. Ja tiedetään myös, että ei kauhean helppo ole sieltä tunnilta lähteä, paitsi sitten jotkut ihan erityisesti aina lähtee tunnilta. Että sekin on hyvä, jos ilmoittaa, että tunneilla en ota, kun teen näitä tarkastuksia enkä voi ottaa, niin se kuulemma rauhoittaa tunteja, kun ei nämä tämmöiset, joilla on pyrkimys päästä tunnilta pois, niin ei lähde ainakaan terveydenhoitajille tai opettaja jo tietää, että terveydenhoitaja ei voi ottaa silloin vastaan. Sitten meillä on tosi paljon tämmöisiä esimerkkejä, missä tullaan tämmöisen niin kuin jonkun hyväksyttävän fyysisen vaivan vuoksi. Ja sitten kun vähänkään raapasee pintaa ja jututtaa, niin onkin kyse jostakin ihan muusta. Tai että tullaan monena päivänä hakemaan apua johonkin pikkuvaivaan ja sitten terveydenhoitaja jää pohtimaan, että hei, että tämä on nyt käynyt jo 3 kertaa tällä viikolla, että nyt huomenna sovitaankin, että tuu tähän aikaan ja jutellaan vähän paremmin. Ja mun oma kokemus on se, että ne oppilaat tulee kyllä niin kuin hyvin paljon itse myös tuo niin kuin tämmöisiä psyykkisiä ja psykososiaalisia asioita tai perheen asioita. Et sen verran, kun käyn niitä tarkastuksia tekemässä, niin niinäkin päivinä, kun me tehdään terveydenhoitajan kanssa niitä laajoja tarkastuksia, ja hänellä ei ole, hän ei pysty ihan joka välitunti pitämään ikään kuin tätä avointa vastaanottoa, niin siellä on paljon sellaisia kolkuttelijoita, joilla on eilen tapahtunut kotona jotakin, tai ollut viime yönä suojaamaton yhdyntä, ja ollut sitä ja tätä ja tota, ja nyt se isä teki viimeisen teon ja löikin, ja, tai oli humalassa. Eli että kun silloin, kun saadaan se toiminta jotenkin oppilaitoksessa sellaiseksi, että ne lapset luottaa siihen terveydenhoitajaan, niin silloin ne lapset tuo kyllä hyvin spontaanisti tämmöisiä asioita, kun he tulee mielikuva, että nämäkin kuuluu sinne ja sinne voi mennä puhumaan myös niistä mielipahoista, niin niitä on tosi paljon niitä tulijoita. Et mä joskus ajattelin, että se kynnys on meidän ihan itse rakentama, jos joku kynnys on, että ei nuorilla ole mitään kynnystä eikä lapsilla. Et jos on sellainen kokemus, että otetaan vakavasti ja kuullaan ja asiaan tartutaan, niin eikä vähätellä. Ja sitten tosiaan nämä seksuaaliterveyteen liittyvät asiat on usein aika akuutteja, että lasketaan tunteja, että vieläkö aloitetaan jotakin tai mitä nyt tehdään, että siksi täytyy olla niinku saatavilla. Tämä on todella tärkeä
työmuoto, ja tätä pitää niin kuin arvostaa ja kehittää eteenpäin. Ja tämä on mitä suuremmassa määrin tämmöistä niin kuin ensiapua, mutta myös tuen ja avun tarpeen arviointia. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia, Marke. Ja Jumppa.